Ootteko te varmoja, että haluu edes yrittää? Pelkkä ajatuskin älkää yrittää. Ai niin, mä unohin, että teillä nynnyllä menee maha sekaisin. Onpa upeeta olla aurinkokunnan armottoman hurjapää. Tässä saa aina koen läävälle. Niinpä. Jippi ja jee! Yksi lensi yli käinpesän. Hei, jotain rumaa lensi just yli. Häh? Rumaat itekin. Niin oli mutsiskin. Ove toivohon. Hei, nynnyt! Mihin te pantte mun laskuvarjoni? Oihan vehnä. Unohdettiin pakata laskuvarjo. Nyt se suuttuu eikä vie meitä kuule Linnanmäelle. Voi ei. Vielä yhtenä palana. Vai olenko?